Aiemmin kävimme läpi ankkuroinnin kaksi ensimmäistä osa-aluetta. Ajatusten ja tunteiden huomaamisen ja nimeämisen sekä tietoisuuden tuomisen takaisin kehoon. Kolmas vaihe ankkuroinnissa on huomion kohdentaminen juuri tähän hetkeen, siihen, jossa nyt olet. Tietoinen läsnäolo on taito, jota voi harjoitella ja josta voi olla suurta hyötyä esimerkiksi ollessasi stressaantunut tai jos tunnistat taipumusta murehtimiseen tai vatvomiseen. Huomion palauttaminen tähän hetkeen auttaa meitä ankkuroitumaan ja tuo fokuksen mielen sisältä aistimaailmaan. Voit harjoitella tietoisen läsnäolon taitoa missä tahansa arjen askareessa. Kokeile vaikkapa tiskaamista tai syömistä keskittyen aistikokemuksiisi, tai kävele hetki luonnossa tietoisesti huomioiden se, missä juuri nyt olet ja mitä juuri nyt teet. Voit aloittaa tietoisen läsnäolon harjoittelun vaikkapa saman tien nimeämällä 5 asiaa, jotka näet ympärilläsi. Jos mahdollista, sanon ne ääneen. Nimeä vielä 3 ääntä, jotka kuulet, lähellä tai kaukana. Keskity juuri nyt vain nimeämään 3 ääntä, jotka voit kuulla. Mikä on hiljaisin ääni, jonka kuulet? Sinulla on ajatuksia ja tunteita, jotka tulevat ja menevät. Sinulla on keho, jonka tunnet ja jonka liikkeitä voit hallita. Voit nähdä, kuulla, haistaa, aistia sen ympäristön, jossa olet. Voit toistaa tätä 3 askeleen ankkurointiharjoitusta, kunnes pahin myrsky on ohi, ja keskittyä sitten siihen, mikä on juuri nyt tärkeintä.